Rahastot saattaa kuulostaa monimutkaisilta, mutta yksinkertaisimmillaan se on sitä, että sä sijoitat yhdessä muiden kanssa. Nykypäivänä on siistiä, että kaikilla on mahdollisuus sijoittaa näihin rahastoihin. Rahasto on siis monien sijoittajien yhdessä keräämä potti rahaa, joka sitten sijoitetaan erilaisiin kohteisiin. Sä saat pienen palan monesta eri yrityksestä. Eli sun ei tarvitse lähteä ostelemaan itse yksitellen niitä erilaisia osakkeita. Rahasto siis antaa sulle mahdollisuuden hajauttaa sun sijoituksia, mikä tarkoittaa sitä, että sulla ei ole kaikki munat samassa korissa, jolloin sun riski pienenee huomattavasti. Rahastot voidaan jakaa kahdella tapaa. On aktiivisia ja passiivisia. Näissä aktiivisissa on siis salkunhoitaja, joka miettii koko ajan, että millaisia kohteita sinne rahastoon tulisi hankkia. Kun taas sitten passiiviset on semmoiset, että se pistetään kerralla rumpsuttamaan ja sitten sille ei oikeastaan tehdä mitään, koska se seuraa jotain tiettyä indeksiä. Esimerkiksi vaikka 500 suurta jenkkiyhtiötä, eli SP500. Ja vaikka nämä passiiviset rahastot nyt seuraisikin vain jotain tiettyä indeksiä, niin totta kai siellä sitten saattaa tulla muutoksia sen mukaan, että jos joku yritys tippuu siitä indeksistä pois ja sinne tulee joku toinen tilalle, niin totta kai ne muutoksetkin pitää tehdä sinne rahastoon. Mutta perusideana se, että aktiivisessa se tyyppi veivaa niitä vähän aktiivisemmin, kun taas sitten passiivisessa nimensä mukaisesti ollaan passiivisia niiden sijoituskohteiden suhteen. Lähtökohtaisesti nämä aktiiviset on vähän kalliimpia, koska siellä tehdään niitä toimenpiteitä, kun taas sitten nämä passiiviset indeksirahastot on vähän halvempia. No kandeeksi on sitten valita passiivinen vai aktiivinen rahasto. Jos sä uskot, että sen aktiivisen rahaston salkunhoitaja tekee parempaa tuottoa kuin se indeksisijoitus, niin totta kai silloin se aktiivinen rahasto kannattaa valita. Mutta sitten jos tilastoja katsotaan, niin yleensä passiiviset indeksirahastot voittaa nämä aktiiviset rahastot, mutta se ei tarkoita sitä, etteikö aktiivisillakin rahastoilla voisi tehdä hyviä tuottoja. Rahastot voidaan jakaa myös sillä tavalla kahteen eri leiriin, että ne on joko synteettisiä tai fyysisiä. Fyysisiin rahastoihin ostetaan esimerkiksi oikeita osakkeita, kun taas sitten synteettisiin rahastoihin, niin sinne tehdään jonkinnäköinen viritelmä, joka pyrkii kuvastamaan sitä kehitystä, mikä siinä fyysisessäkin on. Fyysiset rahastot saattaa olla vähän turvallisempia siitä syystä, että siellä on oikeasti sitä tavaraa, kun taas sitten synteettiset saadaan rakennettua vähän pienemmillä kuluilla, ja siitä syystä se rahasto saattaa olla vähän halvempi. Eli kaiken kaikkiaan rahastot on aika helppo tapa lähteä sijoittaa, koska siellä on aina joku ammattilainen, joka hoitaa sitä työtä sun puolesta. Rahastotkin voi tuottaa sulle kahdella tapaa, niin kuin osakevideossa opittiin. Eli siellä on se arvonnousu tai sitten erilaiset kassavirrat, kuten osingot tai korkotuotot. Eli kun sen rahaston omistamien osakkeiden arvo kasvaa, niin se rahaston arvo kasvaa. Tai jos sen rahaston tulee osinkoja, niin totta kai sä saat silloin oman osuutesi niistä. Tai jos rahastossa on korkosijoituksia, sä saat silloin oman osuutesi myös niistä korkotuotoista. Vaikka rahastot tuokin sen hajautuksen kautta sulle vähemmän riskiä niihin sijoituksiin, niin se ei tarkoita sitä, etteikö rahastojen arvot voisi myös laskea. Eli se rahasto, minkä sä ostat, niin on tärkeää, että se vastaa sitä sun riskinsietokykyä. Ja nyt kun puhutaan tuotoista, niin on hyvä nostaa esiin myös kulut. Koska rahastoihin kuuluu aina hallinnointipalkkioita ja erilaisia kaupankäyntikustannuksia, niin kaikki kulut, mitä siihen liittyy, niin ne totta kai laskee sitä sun tuottoa. Miten ne kulut käytännössä sitten näkyy siinä sun sijoitustoiminnassa? Jos se rahasto tuottaa sulle 7% vuodessa, ja siellä rahastossa on prosentin kulut, niin silloinhan sulle jää vaan sitten 6% käteen, koska 7 miinus 1. Vastaavasti sitten, jos siinä rahastossa onkin vain 0,5% kulut, niin silloin se on se 7 miinus puoli, eli 6,5. Ja vaikka se 0,5% ero tuossa lopputuloksessa tuntuu pieneltä, niin pitkässä juoksussa tuommoisilla pienilläkin eroilla on merkitystä, korkoa korolle periaatteen takia. Kuten näistä kahdesta kuvasta näkyy. Ihannetilanne on totta kai se, että sulla ei ole kuluja ollenkaan, mutta koska sijoitustoimintaan aina liittyy jonkinnäköisiä kuluja, paitsi Nordnetin ilmaiset indeksirahastot, niin lähtökohtana olisi hyvä pitää se, että sä minimoit kulut. Sä oot ehkä kuullut semmoisen termin kuin ETF, eli Exchange Traded Fund. Ne on periaatteessa rahastoja, mutta käytännössä ne toimii vähän eri tavalla kuin sitten tämmöiset perinteiset rahastot. Eli ETFillä käydään kauppaa pörssissä, kun taas sitten näitä perinteisiä rahastoja ostetaan aina sitten suoraan sieltä rahastoyhtiöltä tai sitten joltain välittäjältä, niin kuin Nordnetin kautta. ETFissä on se etu, että koska niillä käydään kauppaa pörssissä, niin sä voit koko ajan päivän aikana pörssin ollessa auki käydä niillä kauppaa, kun taas sitten näissä perinteisissä rahastoissa on se, että ne ostot ja myynnit toteutetaan vaan kerran päivässä. Kannattaako sun nyt sitten valita ETF vai rahasto? Se vähän riippuu. Totta kai saattaa olla niin, että semmonen toimiala, mihin sä haluat just sijoittaa, niin löytyy vaan sit jommalta kummalta puolelta, jolla sä totta kai joudut valitsemaan sen. Yleensä ne ETF:t on niitä passiivisia rahastoja ja sitä kautta vähän edullisempia, mutta rahastomaailmasta saattaa totta kai löytyä indeksirahasto, joka sisältää täsmälleen samat tuotteet kuin mitä se ETF, jolloin sit sun kannattaa ehkä katsoa sitä, että kumpi on halvempi. Koska jommassa kummassa saattaa olla alhaisemmat hallinnointipalkkiot, mutta sitten kannattaa ottaa huomioon se, että ETF kun ostetaan pörssistä, niin siihen kuuluu sitten aina välityspalkkio.
ETF:iä ostaessa kannattaa huomioida myös se, että kun sä ostat niitä pörssistä, niin sieltä pitää aina ostaa kokonaisia kappaleita. Eli silloin se minimiosto on aina sen yhden kappaleen hinta. Ja jos yhden kappaleen hinta on 100, niin 10 kappaletta on totta kai sitten 1000. Kun taas sitten nämä perinteiset rahastot, joita ei ole listattu pörssiin, niin ne on siinä mielessä helpompia, että niihin ei tarvitse muuta kuin syöttää se summa, kuinka paljon sä haluat siihen sijoittaa. Koska niissä ne ostot ja myynnit ei tapahdu kappalemääräisesti. Eli yksinkertaistaen, niin ETFiin kannattaa sijoittaa vähän suurempia summia, koska sinne kuuluu se välityspalkkio, kun taas sitten rahastopuolella pääsee hyvinkin halvalla liikkeelle, esimerkiksi Nordnetin kautta vaan 15 €. Eli kumpikaan ei ole oikeastaan toistaan parempi vaihtoehto, se vähän riippuu aina siitä, että millaisella summilla sä oot liikkeellä, onko se joku tosi tietty kohde, mihin sä haluat sijoittaa, ja jos sä tykkäät veivata niitä rahastoja vähän useammin, niin silloin ETF on parempi ratkaisu, koska niillä voi käydä kauppaa pörssin ollessa auki. Tärkeintä siinä rahaston valinnassa on oikeastaan se, että se vastaa niitä sun tavoitteita ja sun riskinsietokykyä. Rahastojen ja ETFin nimet saattaa olla aikamoisia nimihirviöitä, mutta siihen kätkeytyy paljon infoa sijoittajille. Otetaan nyt vaikka esimerkiksi tämmönen iShares Core MSCI World UCITS ETF. Käydään tämän nimi pala palalta läpi. iShares, se on sen rahaston tarjoajan nimi. iShares on yksi suurimmista ETF-tarjoajista ja se kuuluu BlackRock-yhtiölle. Core tarkoittaa sitä, että se on suunniteltu ydinsijoitukseksi sinne sun sijoitussalkkuun, eli se tarjoaa mahdollisimman laajan hajautuksen. MSCI World viittaa siihen, että mihin se ETF perustuu. MSCI World-indeksi kattaa siis suurimmat yritykset jopa 23 eri maasta, eli sä saat semmoisen kansainvälisen laajan hajautuksen. UCITS, eli, mä vähän lunta. Undertakings for Collective Investment in Transferable Securities. Ja se tarkoittaa siis sitä, että se seuraa Euroopan unionin sääntöjä, joka suojaa sijoittajia. Ja sitten tietty tämä ETF, eli Exchange Traded Fund, eli sillä rahastolla käydään kauppaa pörssissä niin kuin osakkeella. Joidenkin nimien perässä saattaa olla tämmöinen bonari, ja siellä on ACC tai DIST. Ja ne tulee sanoista accumulate tai distribute. Ja se kertoo sen, että maksetaanko ne osingot sinne rahaston sisään vai maksetaanko ne suoraan sinne sun tilille. Ja jos sä oot pitkäjänteinen säästäjä ja sijoittaja, niin se accumulate, missä ne osingot maksetaan suoraan sinne rahastoon, on verotehokkaampaa, kun taas sitten tämä distribute, missä ne osingot maksetaan suoraan sulle, niin siinä sä joudut maksaa verot niistä osingoista, mutta totta kai sä saat silloin suoraan sitä kassavirtaa itsellesi. Eli nyt kun sä tiedät, mitä nämä nimet tarkoittaa, niin sä tiedät paremmin, että mihin sä sijoitat ja miksi se voisi olla sulle hyvä valinta. Eli rahastot ja ETF tarjoaa helpon tavan sijoittaa hajautetusti. Niiden nimet kertoo paljon niiden sisällöstä. Muista huomioida kulut, koska ne vaikuttaa siihen tuottoon. Ja ennen kaikkea muista miettiä sitä, että mikä sopii sun tavoitteisiin. Ja kuten aina, niin sijoittamiseen liittyy aina riskejä. Toivottavasti sä sait nyt hyvän käsityksen rahastoista ja ETFistä. Jos näin on, muista pistää peukkua, pistä meidän YouTube-kanava ja itse asiassa muutkin somekanavat seurantaan, koska meillä tulee paljon tämän tyyppistä sisältöä. Nähdään seuraavilla videoilla. Moro!